I myself will carry you to the gates of Valhalla. Työmarkkinareformissa epäonnistunut Juha Sipilän johtama hallitus otti vihdoin härkää sarvista ja päätti aloittaa työmarkkinasääntelyn keventämisen. Lapsen askelin tosin. Uudistuksen myötä henkilöperusteista irtisanomista helpotetaan alle 20 hengen yrityksissä ja alle 30-vuotiaiden yli 3 kuukautta työttömänä olleiden kohdalla vaatimus työsopimuksen määräaikaisuuden perusteelle puretaan. Suomeksi tämä tarkoittaa siis sitä, että yrittäjien riski virherekrytointiin pienenee ja samalla kannustin palkata pitkäaikaistyöttömyyteen ajautumassa oleva alle 30 nousee rutkasti. Silti nuoresta ja pitkäaikaistyöttömistä vaalipuheessaan huolissaan olleiden vasemmistopuolueiden ja teollistumisen ajan poteroissaan lymyilevän AY-liikkeen vastaisku oli ällistyttävä. Vihreät on vuosia vaatinut nuorten tukemista velkaelvyttämällä julkista sektoria. Mutta nyt vihreistä kuultiin vaikerusta talouskurimuksen maksattamisesta nuorilla sekä tietysti jankutettiin jo kyllästymiseen asti kuultua mantraa hallituksen epäinhimillisestä politiikasta. Vasemmistoliitosta maalailtiin uhkakuvia kymmenien vuosien määräaikaisuusketjutuksista sekä oltiin huolissaan siitä, kuinka nyt työnantajat potkii kaikki työntekijänsä tuosta noin vaan pihalle. Aivan niin kuin kapitalisti pystyisi riistämään proletariaattia teettämättä sillä työt. Demareiden Antti hashtag suklaata yrittäjille Rinne taas ties kertoo, että yrittäjänä ja satojen ihmisten työllistäjänä miljoona-omaisuuden takonut pääministeri Sipilä ei muka ymmärrä työelämästä yhtään mitään. Ilmeisesti herrahississä elämänsä suhannut AY-politrukki sitten ymmärtää. Sellaisesta puheen ollen muuten AY-liikkeen edustajat alentuu omassa retoriikassaan jo erään videoblogeja tekevän harrastelijapoliitikon tasolle. Sellaisia ei uskalla edes ääneen lukia tässä. Mun mielestä on todella huolestuttavaa, että suomalaisen puolue- ja työmarkkinapolitiikan kirkkaimmat sekä vaikutusvaltaisimmat nimet ei kykene edes alkeellisten loogisten päättelyketjujen rakentamiseen. Mä voin yrittäjäperheestä tulevana laskutaitoisena ihmisenä kertoa teille sen saman, mitä yrittäjät ja markkinoiden toimintaa ymmärtävät ihmiset on yrittänyt jo vuosikymmeniä sanoa. Työllistäminen on Suomessa aivan valtava riski. Suuryrityksille toki pienempi riski kuin vaikkapa keskisuurille yrityksille, mutta molemmissa tapauksissa huono rekrytointi on tarpeeton kuluerä ja yrityksen kasvua, työilmapiiriä sekä taloudellista vakautta uhkaava riski. Pienyrityksille, joita tämä irtisanomisoikeuden keventäminen nyt koskee, huono rekrytointi on koko yrityksen vakautta dramaattisella tavalla uhkaava, tai jopa koko yrityksen kaatava riski. Jos Suomessa oikeasti kuunneltaisiin yrittäjiä niin paljon kuin vaalipuheessa lupaillaan, saattaisivat päättäjät tietää, millaisia absurdin rajamailla liikkuvia tarinoita yrittämiseen liittyy. Oletteko koskaan kuullut työntekijästä, joka heitti hanskat tiskiin heti koeajan päätyttyä ja hakeutui toistuville sairaslomille lähes vuoden ajan, kunnes kirstun pohjaa raapiva työnantaja sitten irtisanoi hänen? No, hätiin kutsuttiin liiton juristit ja asiaa entisen työnantajan toimistolla selvitettäessä ex-työntekijällä oli vieläpä pokkaa virnistellä tälle yrittäjälle tietäen, ettei yrittäjällä ole muuta mahdollisuutta kuin niellä kiukkusa ja maksaa. No, yrittäjä päätyi sovintomenettelyn kautta sitten korvaamaan tälle työntekijälle useamman kuukauden palkan perusteettomasta irtisanomisesta, koska oikeusasteisiin lähteminen olisi tiennyt potentiaalisesti vielä isompia tappioita ja jopa koko yritystoiminnan kaatumista. Oletteko koskaan kuullut Syrjäkylän yksinäisestä kahvilayrittäjästä, joka palkkasi nuorukaisen samalta kylältä keventämään yrittäjän yli 80-tuntiseksi venyviä työviikkoja? No, pian koeajan päätettyä tämä työntekijä ilmoitti olevansa raskaana ja jäi 2 vuotta kestävälle äitiyslomalle. Tyhjenevässä kylässä yrittäjä pyörittää edelleen kahvilansa yksin, mutta joutui maksamaan myös työntekijänsä äitiyslomasta koituvat kulut. Vastaan rimpuilu johti AY-juristin välittömään yhteydenottoon ja uhkauksen viedä asiakäräjille. Jostain syystä iso osa meidän poliitikoista tukee tällaista korporatismia, samalla kun pelkäävät Monsanton kaltaisten korporaatioiden ja TTIPn kaltaisten vapaakauppasopimusten ajavan pienyrittäjät tai jopa kokonaiset valtiot orjikseen tämmöisen vastaavien oikeusmenettelyjen kautta.
Tiukan työmarkkinasääntelyn kannattajat jaksaa aina muistuttaa siitä, että sääntelyn purkaminen pakottaa työntekijän, pienen ihmisen, ottamaan isomman riskin globaalin talouden heilahteluista ja työmarkkinatilanteen muutoksista. Mutta ihminen se yrittäjäkin on, ja pienyrittäjien tapauksessa he useimmiten vastaa yritystoimintansa riskeistä koko henkilökohtaisella omaisuudella. Sen omaisuuden, eli mahdollisesti vuosikymmeniä aikana maksetun kodin, perheen toimeentulo ja hyvinvoinnin, voi tällä hetkellä tuhota yksi huono rekrytointipäätös. Yksi välinpitämätön tai pahantahtoinen ihminen voi tuhota yrittäjän elämäntyön ja pahimmillaan koko elämän yhdessä silmänräpäyksessä. Ainoa mihin yrittäjä voi tuolloin luottaa on se, että AY-juristit ovat varmistamassa kaiken kaatumisen yrittäjän harteille. Vaikka yrittäjä olisi painanut niskalimassa töitä ja maksanut palkat säntillisesti vuosikymmeniä ajan. Kaikki tämä on mahdollista siksi, että Suomessa työntekijällä ajatellaan olevan lähinnä oikeuksia ja työnantajilla taas vain velvollisuuksia. Pienikin ehdotettu muutos työmarkkinajärjestelmään johtaa aina vasemmistopuolueiden ja AY-liikkeen taholta valtavan pelottelukampanjan siitä, kuinka koko hyvinvointivaltio sortuu, jos me aikuiset sittenkin kannetaan vähän enemmän vastuuta meidän elämään toisinaan kuuluvista pettymyksistä. Vastoin kriitikoiden kuvitelmia, jo vuosikymmeniä vanhaan työmarkkinamalliin takertumalla ei saavuteta vakaampia, pitkäaikaisempia tai useampia työsuhteita, vaan se johtaa harvempiin työsuhteisiin, korkeampaan työttömyyteen sekä kiihtyvään syrjäytymiseen. Jotta työsuhde voisi edes päättyä, on sellaisen ensi oltava olemassa. Työsuhteen päättyminenkin on parempi asia kuin se, ettei koskaan edes päässyt töihin. Kuten niin monille, eritoten nuorille, on menneisyyden työmarkkinaratkaisuihin takertuvassa Suomessa ikävä kyllä käy. Toki työmarkkinapolitiikan jarrumiehet sanoo, että oravan pyörästä tippumassa olevia pitäisi kouluttaa, tukityöllistä tai sosiaalista lisää. Veronmaksajien rahoilla tietysti. Mutta tosiasia kuitenkin on se, että jos näet pari vuosikymmentä koulua käytyäsi ja kymmeniä tai satoja työhakemuksia lähetettyäsi vetoa työnantajiin, niin lisäkoulutus tuskin muuttaa sitä tilannetta olennaisesti. Jos minä olisin alle 30-vuotias pitkäaikaistyötön tai työelämän rattailta tippumassa oleva nuori, niin mä kiljusin riemusta tällaisen hallituksen luoman etuoikeuden saatuani. Jos työelämään ei pääse kiinni, koska osaaminen, työkokemus, sosiaaliset taidot tai joku muu rekryä helpottava ominaisuus ei ole riittävällä tasolla, niin ainoaksi vaihtoehdoksi jää tinkiä esimerkiksi palkasta tai muista työehdoista, kunnes vaatimukset täyttyy työkokemuksen myötä. Ja just sellaisen mahdollisuuden tämä uudistus luo, eli antaa pahnan pohjimmaisillekin paremmat mahdollisuudet päästä työelämään kiinni, kun nuorille työntekijöille annettu mahdollisuus ei ole yrityksen tulevaisuutta uhkaava riski. Ainoa, mistä tätä hallituksen uudistusta voi kritisoida, on tosiaankin se, että se pistää työntekijät eriarvoiseen asemaan. Siksi tämä sama reformi pitäisi ulottaa koskemaan kaikkia suomalaisia, ei vaan alle 30-vuotiaita ja pienyrityksiä. Ja jos oikein todenteolla haluttaisiin kasvattaa työllisyysprosenttia sekä leipoa sitä poliitikkojen joka käänteessä lupailemaa kakkua, niin työehtosopimusten yleissitovuus poistettaisiin sekä työllistämisen että työnteon verotusta laskettaisiin. Kuvitelkaapa, millaista olisi elää Suomessa, jossa kestävyysvajeesta puhumisen sijaan me voitaisiin keskustella julkisen talouden ylijäämästä ja hyvinvoinnin kasvusta.